Hei vaan kaikille. Mä tulen Joensuusta ja olen sosiaalityöntekijä Hanni-Mari Vanneste ja tällä hetkellä työskentelen sijaishuollossa. Tämä mun esitys on tällaista ruohonjuuritason työtä ja tämä on oikeastaan liittyy mun kolmosharjoitteluun. Mä tein kehittämistehtävän sen kolmosharjoittelun työnä ja oikeastaan mä sain idean tähän mun kehittämistehtävää nuorelta, jonka tarkoitus oli tulla tänne mukaan, mutta hän nyt ei valitettavasti päässyt, niin mä kohtasin hänet siinä harjoittelun alussa ja hän kertoi siitä omasta lastensuojeluprosessista ja siitä, että mikä hänen kokemus oli siitä omasta osallisuudesta. Ja kun me heitettiin ideoita mun ohjaajan kanssa ja mietittiin, että mikä sitten olisi se mun kehittämistyö, niin sitten me ajateltiin ottaa vahvasti tähän nuorten näkökulma. Ja sitten meillä oli mun harjoittelun aikana se kansakoulutus kirjaamisesta. Ja sieltä löytyi sitten tämä osallistava kirjaaminen. Ja me ajateltiin yhdistää nämä sitten yhteen. Ja sitten siitä lähti se idea. Ja tämä nuori on ollut mun mukana koko ajan. Että me ollaan yhdessä pohdittu, että mitä tämä voisi olla sitten, miten tämä kehittyy tämä mun työ. Eli ihan vaan aluksi sitten, että mitä on osallistava kirjaaminen. Eli kirjataan yhdessä joko sitä asiakaskertomusta siinä palaveri aikana tai sitten tehdään yhdessä asiakassuunnitelmaa. Ja siinä perustana on tavallaan, että käydään sitä dialogia sosiaalityöntekijän ja sen asiakkaan välillä. Ja silloin sosiaalityöntekijän rooli on olla tutkija, kuuntelija ja kanssakulkija. Ja tarkoituksena on tosiaan vahvistaa sitä osallisuuden kokemusta. Kun nuori on vahvemmin läsnä siinä ajatusten vaihdossa, niin sitten tulee se kokemus siitä, että niihin asioihin voi vaikuttaa. Ja tämä osallistava kirjaaminen tulee myös sosiaali- ja terveysministeriön 2014 vuonna julkaistusta lastensuojelun laatusuosituksista. Siellä kehotetaan osallistavaan dokumentointiin. Ja tietenkin edellytyksenä siihen on, että on tarvittava välineistö, tarpeeksi näppärä kannettava tietokone ja sit hyvät yhteydet. Että saa sen kirjaamisohjelman sitten päälle siellä vaikka asiakkaan kotona. Ja tämän tavoitteena on edistää sitä työn avoimuutta, vahvistaa tiedonkulkua ja tehdä selväksi myös niitä sosiaalityöntekijän ajatuksia. Ja samalla se sitten ennaltaehkäisee väärinkäsityksiä tai sitten vääriä tulkintoja. Ja sitten tämä mun kehittämistyö itsessään. Eli niin kuin mä jo tuossa aikaisemmin kerroin, että tavoitteena oli vahvistaa kuulluksi tulemista ja sitä nuoren osallistumista. Ja sitten samalla myös sitä, että nuori valmistautuisi siihen asiakassuunnitelmapalaveriin paremmin. Ja olisi tavallaan niin kuin perillä, että mitä siellä puhutaan palaverissa. Ja sitten samalla tämä mun nuori sitä toi vahvasti esiin, että hänellä on usein se kokemus, että kun paikalla on monia eri asiantuntijoita, jotka tarkastelee hänen tilannetta eri näkökulmasta, niin sitten se nuoren näkökulma jää helposti syrjään. Ja nuori ei ehkä osaa välttämättä ilmaista itseänsä silleen, että häntä kuultaisi niissä tilanteissa. Niin tämä idea oli sitten, että olisi tämmöinen esitäytettävä lomake, joka lähetettäisiin nuorelle ennen sitä asiakaspalaveria. Ja sitten nuori voisi rauhassa miettiä ja valmistautua siihen palaveriin. Ja sitten tämä lomake olisi tukena siinä asiakaspalaverissa. Ja se olisi tavallaan, että herättäisi sitä keskustelua. Ja sitten tukisi myös sitä itse asiakassuunnitelman kirjaamista. Tässä on tämä lomake nopeasti. Me yhdessä mietittiin kaikkia ihan kysymyksiä ja muuta.
Ja sitten tästä asiakas, tai siitä vaiheesta, kun on tämä nuori vastannut tähän lomakkeeseen ja on tullut palaveriin, niin voidaan kirjata yhdessä siinä palaveritilanteessa se asiakassuunnitelma. Tai sitten sosiaalityöntekijä kirjaa itse ja sitten lähettää nuorelle luettavaksi, johon sitten toi mukaan nuori antaa palautetta ja sitten sen jälkeen täydennetään se asiakassuunnitelma. Ja sitten mahdollisesti ideoitaisiin, että siinä asiakassuunnitelmassa voisi olla lisäys, että asiakassuunnitelma on käyty läpi nuoren kanssa ja siihen on tehty nuoren toiveiden mukaiset muutokset. Ja sitten vielä mietittiin sitä, että voisiko siinä olla siinä asiakassuunnitelmassa semmoinen kohta, mihin sitten tulisikin myös nuoren allekirjoitus. Että molemmat tavallaan kokisivat sen sitten vahvemmin omaksi. Ja tämä mun kehittämistyö on oikeastaan siinä vaiheessa, että mun pitäisi testata vielä. Eli mä oon ollut sijaisena myös harjoittelun aikana ja se on jäänyt tämmöisen perustyön jalkoihin vähän, mutta toivon mukaan niin saan ottaa myös osaksi sitä omaa työtä. Kiitoksia.